Ja tänään tosiaan keskustellaan enkeleille mieluisasta aiheesta, eli siitä, miten teoriassa voidaan saada nämä loistavat kasvuyritysalut sitten suoraan fast trackilla sitten tämän ison korporaation teollisuuden näkyville. Ja aloitellaan lyhyellä esittelyllä. Tosiaan meillä on tässä vasemmalla Anssi Vanjoki. Hänellä on monipuolinen näkemys nyt sitten, mitä tulee korporaation näkökulmasta ja nykyään sitten ei ehkä bisnesenkelinä nyt, jos se termi on haastava, mutta että yksityisenä multikontribuottorina. En osaa edes sanoa sitä vielä, mutta harjoittelen kovasti päivittäin. Ei mennä siitä, leikataan toi pois. Tämän jälkeen meillä on Riku Asikainen, Fibanin hallituksen puheenjohtaja, aktiivinen yksityissijoittaja. Petteri Koponen, Lifeline Ventures. Onneksi olkoon näin vielä jälkikäteen hyviä diilejä ollut tässä lähiaikoina. Sitten Jorma Eloranta, meidän sanotaanko superhallitusammattilainen. Ja nyt erittäin suuri ilo, että on täällä tänään keskustelmassa. Ja koska jälleen kerran taloudella tiukat ajat, meillä on yksi mikrofoni käytössä, joten semmoinen aktiivinen debatti jää tällä kertaa pois. Mutta jos mä nyt sitten tässä Jumalan käsi antelee sitten mikrofonia eteenpäin, niin aloitellaan tämmöisellä taustatuksella, että miksi tänään täällä ollaan, eli tämä aihe, teollisuus, korporaatio, heidän kiinnostus suomalaisiin startuppeihin. Niin Riku, sulla oli tässä nyt näkemyksiä aiheesta. No niin, se on hyvä, että kutsun vieraita ja puhun itse. No ehkä se, mistä me lähdettiin, niin me yritettiin Fibanissa katsoa, että kuinka monta suomalaista pörssiyhtiötä on ostanut startup-tyylisen yrityksen Suomesta, suomalainen Suomesta. Ja ei meillä mitään tieteellistä tutkimusta tästä ole, eikä me kaivettu ihan supersyvälle, mutta että me oltiin noin viidessä. Siis tämä niin kuin luku semmoisista on merkittävä ostos, ja se on hämmästyttävän pieni luku, niin kuin, jotka tuli tälleen niin kuin yhden viikon miettimisellä. Sitten sen lisäksi on tehty sijoituksia. Niin tämähän on se meidän kysymys, että minkä takia isot yritykset Suomessa, jotka on maailman parhaita omilla aloillaan, miksi he eivät ikään kuin ulkoista tuotekehitystään suomalaisille startupeille ja osta sieltä sitä uutta aivoa ja energiaa. Tämä on varmaan tämän päivän niin kuin pääteema. Kyllä vaan. Tällä taustatuksella, niin olkaa aktiivisia, jos tulee jotain, niin käsi ylös ja huudellaan sieltä yleisön suunnasta, niin voidaan käydä käsi. Mutta käydään aiheeseen käsiksi, eli jos nyt sitten me oltiin sähköpostilla Jorman kanssa yhteydessä, ja hän lupasi olla vastata niin kuin ajattelee, eikä niin kuin poliittisesti oikein, joten nyt sitten odotellaan mielenkiinnolla, mutta otetaan heti sieltä niin sanotusti yläpäästä, eli se vastaanottava taho, niin mitä mieltä suomalainen korporaatioteollisuus on startupista. No ehkä mun täytyy pari sanaa nyt kertoa, mistä näkökulmasta mä katsoin. Mä oon ollut johtamassa yrityksiä ja me ollaan tehty sieltä henkilöautoja ja raskaita ajoneuvoja, erikoistyökoneita, elektroniikan komponentteja, laivoja, lentokoneita, paperikoneita, kaivoskoneita, kivenmurskaimia, venttiileitä, teollisuusautomaatteja, pneumatiikkaa ja aika monta muutakin hilavitkutinta. Eli teollista toimintaa. Ja tällä hetkellä mä oon mukana 7 yrityksessä, jo Neste Oil Suominen, Uponor, Cargotec, Ovako, Gasum, Zen Robotics. Niiden yhteenlaskettu liikevaihto oli viime vuonna vähän alle 25 miljardia euroa, että ihan serious business niin kuin Suomessa. Yksi startuppi näissä niin kuin nopeimmat kuulivat. Ja nyt tällä hetkellä, kun näissä yrityksissä, missä mä oon mukana, niin muutama startuppi on ollut serious keskustelun kohteena. Ne ei ole kyllä ollut Suomesta, mutta niiden ydin on se, että ne on nenäpäähän sen yrityksen strategian, ja se voisi merkitä onnistuessaan sen yrityksen kannalta jotain uutta tuotetta tai teknologiaa, joka sitten pantaisi siihen putkeen menemään. Eli se, miksei näitä tule enemmän, ne on lyhyesti sanottuna, on se, että ei yritykset investoi kasvuun tai uusiin asioihin. Ne investoi semmoisiin tuotteisiin, teknologioihin, toimintamalleihin, jotka uudistaa niitä ja sopii siihen strategiaan, joka on valittu. Ja hyvin vähän on tämmöistä venturestoimintaa. Nokialla oli semmoinen aikanaan, kai se oli Pekka Ala-Pietilä ainakin johti joskus sitä, ja lääkeyrityksillähän on tyypillisesti tätä venturestoimintaa, joka on niin kuin tämmöistä niin kuin oikeaa sijoitustyöntä, mutta tavanomainen corporate-maailma on sitä, että neljännesvuosittain jaetaan todistukset, omistajat, sijoittajat ei tykkää rönsyistä, ja jos lähdetään vakavammin tähän tämmöiseen venture-toimintaan, niin sen täytyy tukea sen yrityksen strategia, muuten se
homma ei pelitä. Se on sitten taas ihan toinen juttu, että täällä, kun itsekin olen katsonut täällä tänä aamunakin istuin nimenomaan tämmöisissä kuvioissa pohtimassa, niin nimenomaan tämmöinen startup-maailma on semmoinen, jota kautta pystyttäisiin onnistuessaan kyllä uudistamaan suomalaista raskaampaa teollisuutta tai ylipäätänsä teollisuutta, mutta sen täytyy sen startupin kautta tulevan tuotteen, teknologian tai whatever, niin olla sopiva siihen yrityksen muuhun liiketoimintaan, eikä yhtään irrallinen. Ja se tekee haasteelliseksi, että sen takia mä niin kuin lähtisin, että exitit pitää katsoa globaalisesti. Ei niin kuin Suomi ole oikein. Se on niin pieni narikka tämä Suomi. Että jollain Metsolla esimerkiksi, missä mä olin direktörinä, niin Suomen osuus on 4% liikevaihdosta. Tietysti se on merkittävä, 4% on paljon, mutta so what? Saataisiko tämä yhtä lailla nyt sitten mikrofonissa kiinni, Petteri, niin nyt olet kuitenkin ollut viemässä niitä yrityksiä tuonne ulkomaille, niin tuliko siinä missään kohtaa vastaan sitten suomalaisia vastaavia isoja muskeleita, joilla olisi sitten voinut näitä edellisiä eksittejä nyt sitten viedä? Yksi esimerkki tietenkin, Nokiahan olisi voinut hyvin ostaa vaikka Jaikun aikoinaan, joka oli mun oma firma, ja siellä tehtiinkin jotain samantyyppistä, mutta se ei todennäköisesti ollut siinä kulttuurissa, ja meidän tiimi siihen aikaan kelpasi kuitenkin Googlella, että sehän oli ihan puhdas tiimiostos sille alueelle, että siinä ei ollut ikään kuin sillä teknologialla, mitä me oltiin tehty, niin ei ollut niin isoa merkitystä, vaikka me mentiin sinne tekemään projektia, joka oli vähän Jaikun tyyppinen, joka sitten lopetettiin viikkoa ennen kuin se meidän kauppa closeaantui ja me päädyttiin ihan muihin hommiin. Mutta periaatteessa se, mikä ehkä Suomesta puuttuu, on tällaiset tiimiostokset. Ja se tuli ehkä tuossa Jormankin kommenteissa, että tuotteen pitää sopia, mutta että entä jos ostettaisiin huipputiimejä? Ja niitähän voi ostaa tietenkin globaalisti, ja ne on aika paljon halvempia kuin firmat, joilla on jo tuote ja asiakkaat ja niin edespäin. Että sellaista kulttuuria Suomesta ei mun mielestä ole millään firmalla. Ja jos miettii vaikka Googlen tai Applen tai monen muun amerikkalaisen firman, joita mä tunnen ehkä paremmin, niin suurin osa, varmaan 80% akvisitioista on näitä tiimiakvisitioita. Miten sä koit sitten tämän Jorman kommentin, että sen pitää niin kuin ratkaista just osua nenän päähän sitten, niin miten Googlella sitten suhtauduttiin, sitten, että se oli puhtaasti tiimiä vai se teknologia? Niin? No, tiimiakvisitioissa on puhtaasti tiimiä, ja se on niin kuin, tuote on jopa ongelma, josta pitää päästä eroon mahdollisimman kauniisti ilman, että mahdollisimman pienellä PR-ongelmalla, että miten suljetaan palvelu, jolla on jo käyttäjiä, ilman että Googlelle tai jollekin muille näistä tiimiakvisitiopelureista tulee PR-haittaa. Mutta jos niillä on tuote, niin kyllä sen pitää sopia. Että jos ne ostaa tuotteen, ne maksaa sitten, että siihen tulee 1-0 perään siihen hintaan, että 20 miljoonaa onkin 200 miljoonaa tai vielä enemmän. Silloin sen pitää kyllä sopia täsmälleen sinne portfolioon. Se on itse asiassa niin kuin ongelma melkein se tuote, jos ei se ihan täysin sovi sinne. No miten sitten, jos Anssi, nyt kun olet nähnyt sitten sieltä molemmin puolin pöytää, että on tarjottuja ja ollut vaihtoehtoja sitten, niin, mutta yhtä lailla nyt sitten uudessa roolissa, kun olet aktiivisesti toiminut startupien kanssa, niin miten nyt näet sitten tämän yhdistelyn, että mitkä ne kokemukset oli siellä korporaatiopuolella ja sitten tällä hetkellä? Mitä liittyy startupeihin? No, mäkin ensin vähän kvalifioin niin kuin tuo Jorma tätä taustaa, että ymmärtää niin kuin mitä mä sanon, että niin kuin varmaan tässäkin yleisössä, kun on tuttuja paljon, niin tietää, että mä oon 20 vuotta toiminut matkapuhelinten kanssa, joka itse asiassa on toimimista IT-alalla, että ei missään telekommunikaatiossa, vaan nimenomaan IT-alalla suurimman osan sitten. Sitä ennen meni 10 vuotta lääketieteellisen elektroniikan kanssa, ja koko ajan mä oon ollut startup-toiminnassa mukana, ja teillä on huono laskupää, Riku, koska itsekin on ollut vastuussa 20 startupin ostamisesta Nokialle, ja Petteri ei tiedä, mistä puhuu, koska Nokialle mä oon itse ollut ostamassa erittäin monta tiimiä suomalaisista yrityksistä, niin kuin isommista yrityksistä pieniä tiimejä, sekä tiimejä, jotka on ollut niin kuin startup-moodissa, ja se niiden business on heitetty välittömästi roskikseen, mutta kaverit on ollut niin kova ja raudallu ja jengi, että ne on kannattanut niin kuin hankkia. Mä oon niin kuin katsellut tätä asiaa kyllä niin kuin molemmilta puolilta 30 vuotta, vaikka nyt ehkä sit painoarvo on mennyt toiseen suuntaan, kun toisin kuin Jorma, niin
4 pörssiyhtiön hallituksen paikkaa, 1 puheenjohtaja ja 3 startup-hallituksen puheenjohtajuutta, että niin kuin painopiste on niin kuin mennyt siihen suuntaan. Mutta tämä pointti, jonka Jorma sanoi tuossa alussa, on aivan äärimmäisen olennainen juttu, että ei isot yritykset katso mitään omaa strategiansa ulkopuolelta. Niin sitten voi olla tämmöistä huuhaa toimintaa, jota kutsutaan venturoinniksi, jolla niin kuin haetaan jotakin ihan niin kuin ilman mitään. Mutta sekin on järjestelmällisemmin organisoituna yleensä sitä, että meillä on joku fundi, joka hakee niin kuin jotakin sellaisia, jotka jollakin tavalla voidaan nähdä liitännäisiksi siihen, mitä tehdään. Mutta se, että menee niin kuin vaan koputtelemaan ison firman ovilla ja sanoo, että meillä on kova tiimi, joka on duunannut tällaisen uuden hilavitkuttimen, niin harvoinpa sieltä niin kuin kovin paljon mielenkiintoa siihen sanoo tai saa. Mutta jos on tehnyt kotityönsä ja ymmärtää, että tämä iso yritys voi hyötyä uudistumisessaan siitä, mitä nyt ollaan tekemässä, niin silloin varmasti hommaa löytyy. Ja isojen yritysten suurin ongelma, ja sillä kun niitä katsoo, mihinkä pitäisi mennä, niin on aina ajatella sitä, että miten niiden liiketoiminta voi uudistua. Ja se on se pahin asia, jota niissä isoissa firmoissa tapahtuu. Niiden innovaatiot yleensä aina niin kuin rehevöityy pikkuhiljaa, ja ne muuttuu semmoisiksi pienien inkrementaalisten parannusten tekemiseksi. Mutta sitten jos on sellainen idea, jolla voi mennä aidosti sinne rintaröyhiin ja sanoa, että tällä voidaan uudistaa teidän liiketoimintaa, olisi sitten prosessi, tuote, palvelu, mikä tahansa, sille ei ole mitään väliä, varmasti saa heti mielenkiintoa ja kutsun kahville. Mahtavaa. Hienoa olla väärässä tässä asiassa. Tämä on oikein hyvä. Vasta kommentti. No ensin pitää sanoa Anssi nimiä firmoista. jos miettii, mun mielestä iso ongelma on se, että silloin ainut ison firman kokemus mulla on Googlelta ja sinne tuli paljon suomalaisia vierailijoita ja usein mun kautta. Sen takia, että mä olin ainut kontakti Mountain Viewssä tai Lontoossa. Ja se ongelma siinä oli, että ne niin kuin 95% niistä ajatteli täysin väärällä tavalla. Ja se business ei ollut rakennettu mitenkään skaalautuvasti. Ja sitten jos ne tarjosi jotain mallia, niin se oli sellainen, että te pystyisitte tekemään meidän avulla 20 miljoonaa vuodessa liikevaihtoa. Niin se ei niin kuin, että totta kai startupille, joka itse tekee 5 miljoonaa, niin se voi kuulostaa isolta, mutta jos se on se raja, mitä niin kuin teoriassa pystytään tekemään, kun yhteistyö onnistuu, niin ei se ole kiinnostavaa tuollaiselle isolle firmalle. Et jos miettii noita niin kuin isompia ostoksia, mitä maailmalla on tehty, niin ne on, niin kuin, ne on startuppeja, joilla voi olla 0 liikevaihto, mutta ne on ikään kuin rakennettu sitä isompaa kuvioa varten. Et sanotaan vaikka joku YouTube, joka on jo ilmeisesti todella voitollinen sijoitus Googlelle ja niin edespäin, mutta se oli tavallaan rakennettu isoksi, vaikka se ei tehnyt penniikan rahaa silloin, kun se myytiin. Et ehkä ongelma Suomessa, että täällä on sellaisia tasaisesti kasvavia pieniä startupeja, jotka tekee joitain miljoonia liikevaihtoa, ne ei tee mitään välttämättä strategisesti merkittävää, ja ison firman alaisuudessa ne voisi ehkä tehdä 30% tai 50% tai 100% enemmän liikevaihtoa, mutta ne ei niin kuin tuo mitään merkittävää strategista uutta siihen. No miten, Riku, kun sä oot aktiivisesti näiden startupien kanssa, niin koetko sä, että sun täytyisi parata samalla tavalla, että nälkää ja sopivuutta ja se, että se olisi sitten, olisi kohde tiedossa? Niin se on varmaan yksi semmoinen munakana ongelma tässä sijoittamisessa, että kuinka niin kuin, ei niistä startupeista varmaan hyviä tule, jos ne vaan sitä exittiä miettii. Että se pitää jotenkin olla siellä niin kuin ymmärryksessä, mutta että se ei voi olla niin kuin se ainoa ajatus. Ehkä sen mä vähän käännän takaisin tuohon, että tiimien ostaminen, niin siinä on musta sellainen iso muutos tapahtunut, että silloin kun mä olin kauppakorkeakoulussa, niin 4 opiskelijaa 400 halusi yrittäjäksi, tai oli yrittäjiä. Ja ikään kuin parhaat talentit, minkä minustakin hyvin huomaa, niin eivät hakeutuneet yrittäjiksi. Nythän on toisin. Eli nyt on aika lähellä sellainen tilanne, että jos sä haluat parhaita talentteja Suomesta esimerkiksi, niin sun on pakko ruveta ostamaan niitä tiimejä. Ne parhaat talentit ei menekään enää Finnairille tai verohallitukseen niin kuin aikaisemmin. Ja siinä on iso muutos, ja se saattaa tulla ikään kuin vähän salakavalasti näille turvallisuutta tarjoaville niin kuin isoille firmoille. No, tämä voi olla tämmöinen bisnesenkelin toiveuni, että mä löydän niitä tiimejä, ja mä oon tämmöinen HR-toimisto, joka niin kuin rahastaa miljoonan, että mä löydän näitä tästä välistä. Mutta se, mitä mä ymmärrän tuon strategisen, palaan nyt siihen alkuperäiseen kysymykseen, niin siihen, että tämä strateginen
ymmärrän sen oikein hyvin. Me jotenkin ilman muuta etsimme kaikki näitä niin kuin homeruneja, jotka olisivat tämmöisiä valtavia, mutta niin kuin totuus on kuitenkin, että suurin osa kaikkialla tapahtuvista yrityskaupoista on kuitenkin semmoisia keskikokoisia, siis jotenkin, että ne ei kaikki ole miljardin kauppoja, vaan ihan 10 miljoonan ja 5 miljoonan, ja niissä jotenkin on kuitenkin se tämän huoneen näkökulma, niin kuin me kaikki toivotaan, että me saataisiin 100 miljoonan exitti, mutta todellisuudessa niin ne toteutumat on niin kuin 5 ja 10 välissä, ja silti ne on erinomaisia kauppoja. Ja jotenkin sitä mä haluaisin vielä kaivaa lisää, että joo, me ei voida olla niin kuin realistisesti ajatelluna niin Metson näkökulmasta niin kuin koko strategiaa kääntää 5-10 miljoonan kaupoilla, mutta eikö ole niin, että jos Metso käyttää, korjaa lukua, mutta satoja miljoonia R&D, rahaa. Niin eikö se nyt olisi jotenkin helpompi ajatella, että sen sijaan, että käyttää sinne ikään kuin tasaisesti jotain prosenttia liikevaihdosta, niin ostaisi niitä ideoita, että ikään kuin se ulkoistettaisiin se tuotekehitys sinne. Ihan nämä mittakaavat on hyvä ymmärtää. Sanotaan Metso on, mä en ole nyt mitään tekemistä, niin vapaasti voi puhua, niin semmoinen 7,5 miljardin firma niin kuin tänään vielä se käyttää 10-20 miljoonaa euroa vuodessa patenttisalkun hoitamiseen, roughly speaking. Tiedän tarkemminkin, mutta siis haarukka on oikein. Ja tuotekehitykseen se oli kai ollut kakkosena Nokia. Ja Nokia by far on ollut ylivoimainen, että se on ihan eri kinkeripiirissä. Eli Metsossa oli kai joku 130 miljoonaa vuodessa, on tutkimuksenkin, noin 900 ihmistä. Eli ja sitten uskokkaakaan älkää, niin ei ne kaikki niin kuin korporeitin tutkimus- ja kehitystoiminta-ihmisetkään mitä pönttöpäitä ole. Et ei kaikki tuota viisaus ole niin kuin karissu pois sieltäkään. Sekin on yksi muistettava tässä, kun syytetään isompia yrityksiä arroganssista, niin sitä saattaa olla liikkeellä muuallakin. Myös sitten isoissa yrityksissä muistettava myös se, että mittakaavoissa Metsossakin pienin bisnes, jota mä seurasin, oli 200 miljoonaa, eli vähän yli 200 miljoonaa euroa liikevaihtobisnes. Että tavallaan niin tämä tärkeä, mikä Petteri sanoi, että se pitää olla todella potentiaalisit sen koko yrityksen kannalta, jos se ostaja on konserni. Sitten taas, jos se on, ostaja on joku niin kuin divisioona tai joku pienempi yksikkö, niin siellä se ihan hyvin voi olla sitten jo 10 miljoonaa, jossa se potentiaali on niin kuin pienempi, jos se istuu sen osakokonaisuuden tuotteistoon tai toimintakonseptiin tai uudistaa jotain prosessia tai jotain tarjoamasta, jotain palasta. Silloin se, että todellakin täytyy ymmärtää, että ei ole välttämättä hienoa päästä jonkun CEO:n kanssa keskustelemaan, vaan löytää se oikea taho, joka voi olla kiinnostunut siitä omasta bisneksestä. Ja se, silloin täytyy nähdä se potentiaali. Jos se potentiaali on satoja miljoonia, miljardeja, niin silloin ehkä voi olla CEO kiinnostunutkin ja käyttää siihen yli 15 minuuttia, mutta kymmenet miljoonat on jo sitten menee divisionatasolle. Mutta jos nämäkin on niin suuria lukuja, mitä käytetään sitä tähän R&D:hin, niin kuinka johto sitten, miten koet, niin kannustetaanko aktiivisesti näitä edustajia sitten eri lohkoissa sitten, että menkää ulos, etsikää tiimejä, ja onko se siellä kuitenkin se kulttuurissa, että älkää not invented here, niin ulkopuolelta paha ja sisällä hyvä. Niin, mikä se kulttuuri on? No en osta not invented here, mutta ostan kyllä sen, mikä Anssi sanoi, että kyllä se kvartaalitalous on aika paljon tästä pala kerrallaan parantamista ja pienten askelten politiikkaa ja jatkuvaa parantamista, continuous improvement ja tämmöiset niin kuin todella bisnesmallin muuttamiset, ne, jotka kymmeniä prosentteja parantaa tuottavuutta, siis niin kuin useita kymmeniä prosentteja. Mutta näiden todella uusien bisnesten keksiminen on haasteellista. Paperikone keksittiin vuonna 100 Kiinassa, sen jälkeen sitä on jatkuvasti parannettu. Just näin. Sopiiko Anssille kysymystä nyt sitten? Ehdottomasti. Lyhyenä kommenttina tuohon, että tavallaan toi on yksi iso ongelma isoissa firmoissa, että mikään ei heiluta sitä viisaria,
Ja se, mikä mun kokemus on suomalaisista firmoista verrattuna esimerkiksi amerikkalaisiin firmoihin samoilla toimialoilla, on se, että niissä ne ei ole ihan yhtä Excel-vetosia. Et täällä joutuu aina perustelemaan sen, että hei, meillä on tämä 5 hengen startup, jolla on tämä ties mikä tuote. Isot firmat kysyvät, että jos me ostetaan teidät, niin voisitte sitten auttaa meitä laskemaan business casein tälle. Kun taas sitten Amerikassa on enemmän sitä, että hei, että me tehdään hakua ja teillä on niin kuin maailman paras videohaku. Todennäköisesti tämä 5 vuoden kuluttua todella kova juttu. Meillä ei hajuukaan kuinka iso business, mutta todennäköisesti tämä voi olla strateginen ja siinä ei niin kuin lasketa edes mitään. Hyvä esimerkki on vaikka Googlen investoinnit geopuolelle, jossa niin kuin sinne investointiin satoja miljoonia ennen kuin kellään oli mitään hajua, miten sillä tehdään rahaa, eikä siinä vieläkään hirveän hyvin tehdä. Mutta katsottiin, että se on niin kuin väistämättä strateginen. Eli tavallaan, jos mietitään investointeja vaan sillä tavalla, että mitä tämä tulee vaikka seuraavan 5 tai jopa 10 vuoden aikana palauttaa viivan alle, niin aika monet mahdollisesti strategiset investoinnit jää väliin. Täytyy kyllä replikoida se, että just kun Google on esimerkkinä, niin meillä on aika vähän semmoisia yrityksiä, joilla on niin kuin sellaisia kannattavuuksia. Eli se meidän yritykset, jos ne tekee EBIT-markkinia 10%, niin se on ihan kannattavaa bisnestä. Ja Neste oli hallituksen puheenjohtaja. Neste oli on investoinut tuohon uusiutuvaan dieseliin tuommoinen reilusti yli 1,5 miljardia euroa, joka on kuitenkin köyhässä taloudessa, niin kuin Suomi, ihan serious money. Ja se aika monta vuotta kesti, ja nyt se viime kvartterissa teki 120 miljoonaa EBITiä, joka oli niin kuin hyvä suoritus. Ja niin kuin se on 2,5 miljardin business kehitetty vajaassa 5 vuodessa, globaalisti toimiva business, joka on globaali markkinajohtaja. UPM on raflatakki, se kestänyt toistakymmentä vuotta, se kehittäminen pitkälti 20 vuotta. Mutta jos nyt niin teollisia tuotteita haetaan, joilla kannattavuus on kova ja jotka on suht uusia, niitä ei ole Suomessa. Viimeisen 20 vuoden aikana ei ole kehitetty tuotetta, joka on yli 500 miljoonaa euroa liikevaihdoltaan ja joka on kansainvälisesti toimiva Suomessa niin kuin yhtään. Paitsi nyt Supercell, niin kuin ystäväni, mutta se onkin, ei se ole tuote, vaan se on ihme. Otetaan väliaplodit tässä nyt vielä Supercellään. Sopiiko Anssille nyt, tässä on tullut näitä hankalaa tavoittaa näitä numeroita ja saada se kiinnostus elämään. Mainitsit nyt sitten tässä edellisessä isommassa yrityksessä, niin oli. Mä en tiedä, miksi vältellään yrityksen nimen sanomista, mutta jatketaan nyt. Katsotaan, kumpi rikko jään. Mutta se, että miten tämä prosessi sitten tapahtui käytännössä, että saitte, joku otti teihin yhteyttä, ja miten tämä osto tapahtui sitten käytännössä? No siis kyllä siinä yleensä on kyse siitä, niin kuin palaan tähän, että sulla on strategia isossa yrityksessä, se on niin kuin ihan selvä, ja sen mukaan mennään. Sitten havaitaan, että on tiettyjä paloja, joita ei ole sisällä. Ne pitää hakea ulkopuolelta. Ja siihenkin yleensä on olemassa semmoinen niin kuin arkkitehtuuri, millä tavalla se tapahtuu, ja yhdessä kohdassa on plankko. Että semmoisia esimerkkejä on monta kappaletta, jossa sitten on annettu ikään kuin se blankko ulos tehtäväksi vähän niin kuin insinöörityönä. Mutta siinä on ollut joku tiimi tai joku yritys, joka pystyy sen toimittamaan, ja myöhemmin se tiimi on päättynyt Nokialle. Just näin. Että niin kuin tällaisia esimerkkejä on vaikka kuinka paljon, että se on yleensä joku sellainen, joka on identifioitu yrityksen sisällä, että tämä meiltä puuttuu, tätä osaamista meillä ei ole, tai se on jollakin tavalla niin kuin vieras, mutta välttämätön sen strategian toteuttamiseksi. Ja sillä tavalla ne hommat menee kaikkein eniten eteenpäin. Mutta sitten tähän aspektiin ja tähän Google-esimerkkiin ja muut, että mä olin tosiaan 10 vuotta amerikkalaisen rahan palveluksessa. Ei ne käyttäydy yhtään toisella tavalla kuin suomalaiset. Että ne käyttäytyy ihan samalla tavalla. Siellä on aina jonkunnäköinen laskelma. Aikajänne vaan yleensä voi olla pitempi silloin, jos on paljon rahaa, kuin jos ei ole kovin paljon rahaa. Että niin kuin riskituotto-odotus, jota me niin kuin koko ajan niin kuin laitetaan, niin se vaihtelee yleensä sen taloudellisen resurssin suuntaan, joka meillä on käytettävissä. Että joku voi ottaa vähän pitemmän ja isomman riskin, joku tarvii lyhyitä pieniriskisiä juttuja. Mitä sitten tulee tähän niin kuin näiden
näiden kun Riku puhui näistä niin kuin nuorista ja muista, niin kun mä toimin professorina Lappeenrannassa nykyään, niin mä toimin niiden nuorten kanssa niin kuin tosi paljon ja näen niitä. Se on aivan totta, että niin kuin siellä on niin kuin selkeä kääntyminen niin kuin siihen, että ne parhaat opiskelijat niin kuin ajattelee ihan toisella tavalla kuin silloin, kun mä oon ollut opiskelija, jolloin suuryritys tai pankki tai joku muu vastaava laitos oli se ykkönen, niin kyllä niin kuin nyt on ihan toisenlainen meininki siellä, että siellä haetaan muuta. Se, mikä on valitettavaa sekä siellä että mun mielestä jo tässäkin keskustelussa, on se, että me ajatellaan, että eksittejä. Että niin kuin aina kun mä kuulen, kun mä haastattelen jotain uutta firmaa ja kyylään sitä läpi, että mitä täällä on, ja siinä vaiheessa, kun tulee sana exit, niin siinä vaiheessa mun mielenkiinto yleensä niin kuin lopahtaa. Me puhutaan teollisuuden kiinnostuksesta. Niin kuin ehdottomasti niin kuin se exit on seuraus siitä, että on pystynyt luomaan kestävän liiketoiminnan. Eikä niin päin, että niin kuin jotain suunnitellaan tähän exitiin. Niitäkin voi olla, että haetaan jotain hirveätä volyymiä ja me ollaan targetoitu se koko homma sitten niin kuin juuri jonkun suuryrityksen suureen asiaan liittyväksi. Mutta se on ihan hirveällä riskillä toimimista, että en suosittele kenellekään sellaisia sijoituksia. No otan vielä henkilökohtainen roolisi sijoittajana ja arvon lisääjänä. Niin miten kun sä sijoitat, niin mikä se tähtäin on? Kasvatetaan yrityksen kasvua ja tavoitteita ja arvoa. Mutta siinä mä aplikoin siinä niin kuin omaa ymmärrystäni siitä liiketoiminnan sisällöstä ja siitä, että tuleeko se siihen riskituottoprofiili, joka mulla on. Mutta ehdottomasti haen aina sitä, että siinä on luotavissa kestävä liiketoiminta. Aikajänne voi vaihdella, koska jos se aikajänne on pitkä, niin riski voi olla vähän niin kuin suurempi siihen aikaan sidottuna ja niin poispäin. Mutta tämä riskituottoprofiili ja sen balanssin niin kuin hakeminen ja että itse ymmärtää sen liiketoiminnan sisällön niin, että voi nähdä, miten siitä voi tulla kestävää, niin se on itselläni niin kuin ihan ehdoton edellytys. Mut vielä ennen kuin päästään Petterin, niin mitä mainitsit aiemmin, että se oli niin kuin Nokiassa valittiin tiimi, joka lähti hakemaan ratkaisua tiettyä ongelmaa, että olitte aina se aktiivinen puoli, että ei niinkään tuli yllätys, että hei, että nyt muuten löytyy. Kyllä toisinkin päin. Okei, se oli. Esimerkiksi otetaan tämmöinen ennakoiva tekstin syöttö. Niin siitä niin kuin oli itsellä ideoita, niin kuin, että miten tämmöinen voisi toimia, mutta sitten vaan pärähti paikalle tyypit, jotka oli nähnyt, että tämä tekstaaminen on niin kuin ihan älyttömän huonoa tällä tavalla, että tässä olisi paljon parempi vaihtoehto, ja olivat kehittäneet siihen niin kuin algoritmit jo varmiksi 3 kielelle. No sitten me annettiin niin kuin haaste, että pitäisi saada 90 kieltä. Siitä lähti hieno yhteistyö ja siitä syntyi siis ennakoiva tekstin syöttö niin kuin maailma ja firma siirtyi Nokialle. Ja vielä detaljina startupeille ja katsojille, niin miten tämä tapahtui, että tiimi oli, niin miten saitte siihen yhteyden, miten se kiinnostus herätettiin teidän päässä? Nyt en muista ihan tarkkaan, että tuliko puhelu mulle vai jollekin mun tiimissä, mutta siis kunnia kuitenkin. Tuli puhelu. Just näin, okei, kiitos. Kunnian ottaa yhteyden, mutta ei vastaanottaa. Anteeksi, sulla oli aiempaa kommenttia, kiitos tästä. Mä halusin kommentoida vaan exit-keskustelua, että mä oon täsmälleen samaa mieltä, että samaten sijoittajana, jos menee katsomaan firmaa, varsinkin alkuvaiheen firmaa, ja siellä lähdetään puhumaan exit-kohteista, että me ollaan identifioitu 5 exit, mahdollista ostajaa ja muuta, niin se on niin kuin pahin turn off siinä vaiheessa. Mä en usko, että mä oon yhteenkään firmaan sijoittanut. Ja se ei ole meidän tavoite, ei ole niin kuin exitoida firmoja. Se on niin kuin sellainen niin kuin lievä epäonnistuminen tässä ammatissa. Et parasta olisi se, että pystyisi kehittämään firmoja, jotka listataan tai johon tehdään jotain tämän tyyppistä järjestelyä, kuin vaikka Supercelliin tehtiin, tai muutenkin pitkäikäisiä oikeita bisneksiä, eikä niin, että mun oma teoria on se, että sinä päivänä, kun firmassa tehdään päätös exitoida, niin sellainen kello lähtee käyntiin, ja mitä pidemmälle se ehtii juosta, niin sitä isompi todennäköisyys, että se firma tuhoutuu. Ja mä oon itse tehnyt kerran sen virheen, että mä oon niin kuin lähtenyt hakemaan sitä firman myyntiä ja sitten tehnyt päätöksiä sen perusteella, että ei me voida nyt tehdä tätä, koska tämä näyttäisi varmaan huonolta ostajan silmissä, eikä voida tehdä tätä, kun ostaja ei tykkää. Ja se on niin kuin pahinta mitä. Ja firmat lähtee tekemään, sitten kun ne tekee sen päätöksen, niin siinä pitää olla todella nopea. Et parhaat exitit on sellaisia, jossa tiimi ei halua myydä, joku haluaa ostaa tai monet tahot haluaa ostaa, tiimi haluaa tehdä oman firman ja loppujen lopuksi vaan ne argumentit on niin isoja sen ostajan puolelta ja niin vahvoja, että ne niin kuin ajautuu myymään se, että se on vaan pakko tehdä.
Ne on niitä niin kuin harvoja onnistuneita eksittejä. Ehkä tuokin vahvistaa mun teoriamme, mä oon vaan kahdessa startupissa mukana ja teoriamme on se, että ei loppujen lopuksi se startup-maailma ja tämä corporate-maailman johtaminen ei joissain fundamenteissa ole kamalan erilainen. Eli yritystä pitää johtaa ainakin toimitusjohtajan ikään kuin hän olisi ikuisesti sen yrityksen toimitusjohtaja. Ja viimeinen päiväkin, kun hän on sen toimitusjohtaja, hän vaan pohtii ikään kuin hän olisi ikuisesti sen firman toimitusjohtaja. Ja mä uskon, että sillä tavalla se toimitusjohtajuus parhaiten myös niin kuin luo sitä arvoa kaikille osakkeenomistajille. Ja näin mä luulen startupeissakin olevan, että jos sitä aletaan miettiä tämmöisiä muita kysymyksiä kuin sen yrityksen menestymistä, sitä kuinka se parhaiten hoitaa asiakkaita ja kuinka se parhaiten saa sen porukan tikittämään, niin silloin ollaan väärillä poluilla. Joo, no tämä on hienoa, kun mä oon sitä mieltä, että me ollaan niin kuin tämmöisessä exit-bisneksessä. Mä oon tässä vähän yksin. Mutta mä näkisin, ehkä kääntäisin tämän niin kuin sillä tavalla, että mä ymmärrän hyvin, mitä te olette jo ollut yrittäjänä, aloittanut yrittäjänä 18-vuotiaana. On samaa mieltä. Yrittäjän pitää lähteä siitä, että se yritys jatkuu ikään kuin ikuisesti ja se on niin kuin luontevin lähtökohta yrityksen kehittämiselle. Mutta niin kuin bisnesenkelin näkökulmasta mä oon ajatellut niin, että se minun tuotteeni on se yritys. Ja mä myyn sitä mun tuotetta, joka on se yritys, jota se toinen kaveri niin kuin juoksee pystyyn siinä ja tekee ja vie sitä eteenpäin. Ja hänen tehtävänä on juosta sitä ikään kuin ikuisesti. Mutta mun tuotehan on se kasvava yritys, jota muodostetaan ja rakennetaan sen 5 tai 8 vuoden aikana. Ja mulla on ikään kuin useita tuotteita sitten salkussani, joita mä olen valmis niin kuin eri tilanteissa niin sitten sekä kehittämään että myymään. Olen samaa mieltä, niin kuin ihan alussakin sanoin, että se on ongelmallista, jos niin kuin se exit on siinä niin kuin se ensimmäinen asia. Ja ihan vaan sen takia, että ikään kuin hengen pidättäminen 8 vuoden ajan on tosi hankalaa. Ja se just johtaa siihen, että se yritys ei toimi ikään kuin rennosti. Se pitää olla niin kuin sellainen selkeä niin kuin event-tyylinen tapahtuma, se exit. Mutta mä en olisi niin kuin ihan hirveän, niin kuin jos yritystä ihan filosofisella tasolla puhuu, että eihän se omistaja nyt niin hirveän tärkeä siinä ole. Että jos se omistaja vaihtuu, Metsollakin vaihtuu omistajat joka päivä, ei kaikki, mutta osa niistä, ja silti se Metso pyörii siellä. Niin samalla tavallahan mä voisin niin kuin bisnesenkelinä ajatella, että mun aikani tässä kohdassa, minä olen vienyt sen vähän niin kuin Anssikin kuvasi, niin tästä vaiheesta tähän, ja sitten on aika antaa se jollekin toiselle, joka vie sitä eteenpäin. No, se oli kauniisti sanottu, mutta rahat Rikulle. Et sijoittajathan onkin väliaikaisia firmassa. Sitä ei pidä miettiä, että jos sijoittaja tekee enkelisijoituksen, että on ikuisesti loppuun asti siinä. Et itse asiassa sijoittajathan ei ole niinku kovin tärkeitä. Et jos miettii, että founderit ja tiimi ja muu on niinku 98% ja sijoittajat voi olla 2% siitä menestyksestä. Vahinko, että sillä 2% pystyy tuhoamaan firmaa, mutta sillä ei pysty tekemään firmaa. Ja mukaan lukien me, että ei me olla sen, niin kuin, sen parempi. Mutta siis ihan vaan ajatuksena, että se on musta ok, että sijoittajat tulee ja menee. Ja sellaisia mallejahan on, Suomessa ei ole tietenkään niin paljon, mutta Jenkeissä on esimerkiksi enkelisijoittajia, jotka pyrkii eksitoimaan vähintään puolet esimerkiksi A-kierroksella tai viimeistään B-kierroksella. Ja niillä on myöhemmän vaiheen niin kuin VC-sijoittajat tietää sen ja ne hyväksyy sen ja ne ostaa niitä ulos. Ehkä niiltä jää upsidea sitten näkemättä, mutta se pääoman kierto on parempi ja niillä on hyvä rooli siinä. Ei pidä ajatella, että sijoittaja ei ole komittoitunut, jos ei se ole alusta loppuun mukana siinä firmassa. Me ollaan tehty enemmänkin sellainen niin kuin lifestyle-päätös, että me haluttaisiin katsoa, että se on vain kiinnostavampi katsoa ne sinne ihan loppuun asti. Ja me tiedetään, että todennäköisesti suurin osa firmoista kuitenkin joko menee nurin tai founderit haluaa myydä tai ollaan siinä tilanteessa, että sitä ei vaan saada eteenpäin, että kannattaa etsiä ostajaa. Että se on se realiteetti, mutta että henkisesti ollaan asennoitu. Mutta että niitä on paljon eri malleja, jotka toimii. Ja Petri, mitä sä koet, että onko nyt näiden startup-kiinnostuksen nyt, no tuntuu, että on enemmän aktiivisuutta, niin tuntuuko se, että tulee enemmän nyt sitten yläpäästä korporaatio, enemmän niin kuin introja ja keskustelua, että miten niin kuin, voitaisiko siinä kuitenkin vaikuttaa jollain tavalla?
Mä en ole huomannut minkäänlaista lisääntymistä, niin kuin business-lisääntymistä isompien firmojen puolelta startuppien suuntaan. Että ainut niin kuin ehkä media on kiinnostuneempia, poliitikot on kiinnostuneempia, mutta ei, mun mielestä ei ole yhtään sen enempää yhteistyötä. Ja nyt kun puhutaan muuten teollisista startupeista, niin on tässä nyt joitain esimerkkejä, jotka, jos pitää mainostaa aina omaa portfoliota tai firmoja, mutta esimerkiksi vaikka Enevo, joka optimoi jätteenkäsittelylogistiikkaa laittamalla sensorin roskiksen kansien alle ja sitten nuo jätefirmat pystyy tekemään dynaamisia reittejä. Niin se on hyvä esimerkki, että ne on päässyt niin kuin 40, jopa 50% säästöihin niissä logistiikkakustannuksissa, ja se on 1 000 000 000 vuodessa. Et se on tavallaan niin kuin esimerkki startupista, joka tekee ihan pientä liikevaihtoa tällä hetkellä, mutta jos on potentiaali, että jos olisi suomalainen teollisuusyritys tai jätehuoltoyritys tai joku muu, joka haluaisi kansainvälistyä tai jopa kansainvälinen firma, niin se on tyypillinen sellainen exitti tai ostos, mikä pitäisi tehdä just tässä vaiheessa, kun on 20 ensimmäistä asiakasta ja kiinnostava teknologia ja iso markkina. Niin kuin vaan esimerkkinä, että kyllä niitä ehkä niin kuin 5-10 varmaan sellaista kiinnostavaa firmaa on, mutta se, että esimerkiksi varmaan mä en tiedä yhtään, joka olisi vaikka Metson alueella, niin kuin, että siinä on se haaste. Just näin. Otan vielä muutama minuutti jäljellä noita Jorman kommentit. Niin, just tämä teollisten tavallaan tai teollista toimintaa palvelevien startuppien niin kuin vähäisyys niitä projekteja liikkuu ja tässä just tänä aamuna istuin palaverissa, jossa oli justiin Timo Ahopelto teiltä ja Lifelineista ja sitten tuolla konsulttiyritys Eeras ja me niin kuin ollaan päätetty perustaa tämmöinen yritys, joka sijoittaa justiin tämmöisiin startuppeja, haetaan siihen, että joku kuvio sitten niin kuin kolmistaan ja jos kiinnostaa, niin voi kertoa lisää, mutta se on niin kuin yksi tämmöinen malli, jota täytyisi löytää. Ne ei välttämättä jää kyllä sitten ne, niin kuin konseptuaalisesti Suomeen, että mutta osa niistä voisi jäädä Suomeen ja lähteä ja hyötyä sitten sen teollisen yrityksen kansainvälisesti tai jopa globaalisti toimivan yrityksen jakeluputkesta ja huoltoverkostosta ja tämmöisestä tarjoamakonseptista, joka on olemassa oleva. Koska esimerkiksi Yhdysvaltojen ja Suomen yksi suuri ero, että kotimarkkina on valtavaa Yhdysvalloissa ja Suomessa, vaikka niin puhutaan EU:sta ja muusta, niin kyllä tämä on niin pirstaleinen. Ja täältä on paljon isompi ponnistus saada Euroopan tason business kuin Yhdysvalloissa, niin kuin, vaikka siellä on osavaltiot ja vaikka sielläkin on kulttuurierot eteläpohjoinen ja niin poispäin. Mutta kuitenkin suurin piirtein ymmärtää toistensa kieltä, siis etelä ja pohjoinen. Just näin. Tässä ollaan kuultu Petteri ja Jorman pitchit jo, että nyt oli sitten vielä Anssin vuoro, nyt kun pitch-tilaisuudessa ollaan. Se on äärettömän niin kuin tärkeä juttu ja se on oikeastaan tämän meidän koko suomalaisen niin kuin yritysaihioiden ja aihioyritysten, kun Suomeen puhutaan eikä startupeista, niin ongelma on se, että me niin kuin sit myöskin kytkeydytään ikään kuin, niin kuin suomalaisiin suuryrityksiin. Eihän täällä ole enää mitään suuryrityksiä, loputkin on ihan kurjassa kondiksessa ja niin kuin kävelee ulos sitä mukaan, kun pystyy, mitä tulee siihen valmistamiseen ja siihen teolliseen toimintaan. Oli muuten ihan karmeita tänään, mitä oli uutisoitu yleensä, että Suomi on nyt niin kuin investointien kärkilistalla, kun oli kuunnellut jotain Miki Kuusen niin kuin tarinaa niin kuin startup-yrityksiä, niin se oli yleistetty niin kuin siihen, että Suomi on nyt niin kuin investoijien kärkilistalla, että se siitä journalismin tasosta sitten tässä sivulauseessa. Mutta se, että pitäisi niin kuin katsoa riittävän laajasti niin kuin aloittavien yritysten, niitä suuryrityksiä, joita on maailmassa, eikä niitä suuryrityksiä, jotka on Suomessa. Ja katsoa niitä aloja, joissa ne toimii, ja sinne ikään kuin katsoa niiden strategioiden sisälle, mitä siellä on. Ei ne ole yhtään sen kummallisempia, että samaa leipää ne syö ja vettä juo niin kuin mekin missä tahansa päin maailmaa. Ja sieltä sitten voi löytyä niitä sellaisia lähtöjä, jotka auttaa sen yrityksen joko niin kuin tuomaan omaa hyvää liiketoimintaansa tai sitten siihen, että se osana jonkun tämmöisen suuryrityksen strategia toteuttaa lopullisuutensa sitten sen yrityksen muuttamisessa. Tämä on hyvin, hyvin liian kapeata tämä meidän ajattelu mun mielestä täällä, että ei riittävän ajoissa ruveta kattelemaan ulospäin. Jostain. Riku, haluatko vielä loppukommentin ja sitten klousataan? No ei, mun loppukommentti on kiitoksia panelisteille, me harvoin
harvoin saadaan näin hienoa paneelia. Vaan tästä alkaen meillä on aina. Okay. Just me ollaan harvoin saatu. Me pyydetään jatkossa ulkomaalaisia parempia puhujia. Okei, eli loppukommenttina, niin kuin Anssikin tuossa, niin Miki Kuustalainen, että meillä on Suomessa kuitenkin mahtava tilaisuus 13-14 päivän tämä Slashi, joka on kuitenkin Euroopan suurin sijoittajatilaisuus ja yli 1000, eli tällä hetkellä konkreettisesti suurimpia startup-tilaisuuksia, mitä on tällä plätyllä, eli maapallolla. Eli kannattaa ehdottomasti liittyä, Fiban on siellä läsnä muiden enkeliverkostojen kanssa, niin 13 päivä, niin meillä on siellä enkeli Nordic Angel Conference, siellä löytyy materiaalia tuossa heti oven takana. Siellä tutustumaan toivottavasti tänään korporaatioedustajia, teollisuusedustajia ja paljon bisnesenkeleitä paikalle tutustumaan näihin. Ja eksitointitavoitteena tai ei, mutta ainakin saadaan näitä nyt sitten kasvatettua. Ja tässä ollaan isoja asioiden edessä, mutta annetaan panelistille isot aplodit ja kiitos siitä, että tulitte. Kiitoksia.